Siinä on ukkeli. Pikkinen kismaski viettää tuossa aikaa. Lähetkö sinä nyt uimaan? Uima sille lähetään. Pikkinen kisakin on mukana siinä. Lähetkö sinä uimaan? Minä lähden kanssa, jos on seilua. Pienille kissalle. Tuppanalle. Minä lähdenkään uimassa. Mä pesseyn tuossa. Tätä kirjoittaessa on tuo torstakki ilta, onko sillä puukkiaisia äitä ja mikä sulla on tuolla. Niin jännittävää päivä. Tätä kirjoitus on siis torstai ilta. Mutta nyt tullaan tälle tästä perjantaista jännittävää päivä tulla. Semmoisessa tilaisuudessa, jossa sille ministeriä hyppii ja semmoisessa, niin pitää olla. Tullaa tästä päivästä minulle kuulemarki. Koska tuolla puukien, tää tuvassakaan. Jokki sillä, kun muu nappula, mikä sulla on siellä? Näytäpä. Onko siellä? Ei se muu roska on. Ei ollut puukkia. Tuppanalla ei ollut puukkia. Tuppanalla puukkia. Ei ollut puukkia. Pienellä kissalla ei ollut puukkia. Pienellä tuppanalla nui roskia. Itsekin niitä repinä ja minä on niitä nyppinä pois. Nyppinä kissalta puukkiaisia pyllystä. Pyllymännö puukkiaiset tuonne pyllyn ja häntän pympällä. Entäs sitten ne mennään vaikka pympälle? Hyvin hankalaa tilanne, jos mennävät kisan pympälle. Pienen kisan pympälle mennään puukkiaisen. Lähetämmäs käymään uimassa. Tosinkin tätä kirjoittaessa on tuo torstakki illatsuun. Ilta on ilta ehti. Niin. Vähän jännittää. Siitä sitten varmaan tullo ehkä sunnuntaina elossa selvin, niin video. Jos ei tule, niin sitten en ole selvinä elossa. Mutta katsotaan. We see about that. Kissa. Kehtyykö tää lähtee? Tohtisiko tää lähtee vai? Näköön ainakin uimassa. Käyn ainakin uimassa. Ukkeli on vähän kehtyisikö lähtee tuonne asti juoksemaan. Kehtyisikö lähtee juoksemaan? Katsotaan tosinkin tätä kirjoittaa, se on sinne niin suuntuomassa varten. En ole tätä kirjoittaa. Tätä kun joskus katsotaan, niin on mänössäsi. Varmasti niin. Marskia sinne ei oteta. Marskia ei. Marski ei ole ministereistä. Jos olisi hiilulaisia, sitten voisi lähteä. Mutta en minä edes ministereitä ole niitä. Niistä niin, mutta jos hiilulaisia olisi, niin niitä olisin sillä katsella. Mä katsotaan. Sitten tullut sitten video, minkä tullut. Hän on tänä päivä oikeastaan aika mukavaa. Kävin tuon Pontiac-lenkillä ajoin. Tämänkin monta tuntia, kun mä välillä ihmiset jututin. Niin mänkin semmonen lenkki oli. Lenkki tossut. Nyt rupeaa pilveä. Ilmeisesti tuossa joku kommentoi, että tuossa pohjoisemmassa Lapissa olisi, että olisi hirmukova ukoilma. Ei täällä on niinku jyrisekkä ukkonen. Kissa jyrisöö sieltä pikkinen kissa tullu. Kissa jyrii. Marski tullu, nyt minä kyllä tulen. Kissokin ajelo on nuo puormat. Se hyppää.
hyppii aina niihin, kun ilmasta koettaa sua kiinni. Ei kauan pysty paikalla olemaan. Ikiikko. Marski onkin. Ottelin minä nyt sen, jos se sieltä tullut rypeämästä. Pikkinen kissa. Se on tommonen, kun aina repästään tätä omista ympyröistä pois, niin se on. Sitä on kauhuissaan on tiellä. Marskin kanssa me oot tiellä tuppasta vuonna, niin meillä ei mitään hattee tiellä. Pinin kissan kanssa. Mitä hätte on pinin kisan kanssa? Mitä hätte on pinin kisan kanssa? Tuppaista. Ja aina sitten se on. Toisethan ne, jotka tykkäävät. Tykkäävät tapahtumassa matkustella ja muuta. Meikäläinen se on semmonen, sitä on niin kuin me tässä. Voreista pois. Metässä kasvanut ja aika viileä tuuli nyt. Kiihkeä tuulet, kuumat kesätuulet. Minua reuttu. Poruka. Niin. Jännittävää päivä tullut. Niin. Jännittävää päivä tullut. Kato tänne. Koitan videoon siitä, että jos sunnuntaiksi suot. Sunnuntai on sunnuntai. Sanoit, katoutta, poruuka. No, eipä siinä. Tässä nopeasti elämä palautuu ennalleen toivottavasti. No palautuukin, ei siinä sen kummempaa. Viuh, vuoh, vuoh. Tai kun perjantakkeen viikolla.